JRPVP, mikä ihme nimi se on enemmänkin JAVP. Oikein loistavaa päivää kaikille katsojille, se on Jere täällä. Ja pitkästä aikaa tämmöstä kunnon videota, eikä mitään räppiä. Vaikka mä tykkään tehdä kyllä räppejä ja myöskin tämmösiä niinku ihan perusvideoita, niin nää videot on niinku jääny vähän vähemmälle, koska mä oon alkanut tekee musaa enemmän ja silleen niinku en oo hirveästi tehnyt myöskään videoita. Mut mä kuitenkin tuun tekemään näitä videoita, enkä mä oon niinku missään vaiheessa lopettamassa. Vaikka mä tein niinku toisen kanavan, silleen niinku, johon mä tein musiikkia, niin tottakai mä myös tännekin teen sitten. Mutta mä pyrin olemaan niinku aktiivinen ja silleen, mutta mä oon ollut nyt vähän aktiivisempi niinku täällä silleen niinku tossa musiikkikanavalla, mutta täällä on ollut vähän silleen, että mä en oo kerran tekee mitään videoita. Tää on ollut aika semmoista menoa ja meininkiä, että on ollut hirveästi kaikkea menoa, että asioilla käymistä ja kouluun pitää mennä vähän aikaisemmin ja pidemmät koulupäivät. Sitten on niinku hirveästi kaikkea menoa. Jopa ei meinaa joskus ehtii tehdä noita kotiläksyjäkään ollenkaan, niin se on ollut silleen vähän huono puoli. Ja kaiken näköistä kotitöitä on tehty ja sitten ollaan oltu kavereiden kanssa. Ja sitten aina kun on ollut vapaata aikaa ja ideoita, niin on tullut tehty videoita, mutta nyt ei ollut hirveästi mitään ideoita. Nyt mä lähden tästä sitten kauppaan. Katsotaan mitä mä ostan. Tää on kyllä mulle todella tuttu mesta. Onkohan se sitten se minkis kuollutkaan? Ei oo varma. Miten menee? Ei susta mihinkään. Tiettikö te niitä megishaasteita? Sano opettaja silloin, kun se katso meidän videoita. Ja sit myös toinen opettaja ehdotti jotain pizzahaasteita. Voisi joskus tehdä semmosen. Tosiaan hauska. Kunhan saadaan siihen tarpeeksi porukkaa, niin voidaan tehdä. Ja sitten jos Elkkakin pääsee tohon meidän haastejuttuihin mukaan sillä ei oikein kunnolla, että sille jos sille ei hirveästi menoo, niin me voidaan vaikka kokeilla tehdä Megaforce haaste 3. Mutta mä en tiedä onko se sitten viimeinen jakso, koska ei me liikaa viitsitä tehdä yhdestä juomasta haasteita, koska muuten se alkaa mennä aika tylsäksi. Ja yksi syy on ollut myös niin, että ei ole tullut hirveästi videoita, on ollut se, että mulla ei ollut myöskään ideoita hirveästi. Ja mä tein joitakin videoita, missä mä kerroin, että laittakaa please jotain kommenttia, mutta sinne ei tullut. Niin, sen takia on tullut aika harvoin noita videoita. Mielelläni teen videoita, mutta mä oon tehnyt niin paljon kaikenlaisia videoita, että ne välillä loppuu kesken. Niin kuin yleensä varmaan kaikilla tubettajilla, jos ne tekee jotain semmosia videoita. Tietäjät tietää McDonald's. Siinä näkyy. Siinä mä tein joskus pientä striimiä. Ja sitten mä ihmettelin, että miten mulle tuli yhtäkkiä 28 kattoja mun striimiin. Ja sit mä huomasin, että joku Tikstuun niminen YouTubettaja. Mä ehkä tiedän sen jotenkin, niin se raidas mut jotenkin silleen, että se kävi varmaan kattoo tätä striimiä. Ja edelleen tuttu paikka. Ihan tossa mäkin vierestä. Täällä on kuvattu monenlaisia videoita. Arielin kanavalle ja mun kanavalle. En ole ihan varma, että onks muissa kanavissa kuvattu tässä paikassa. Mut tää on todella tuttu. Tässä oli siinä Megaforce haaste. Oliko se ykkönen tai kakkonen, niin tässä se potkas tätä keppi, joka oli jossain tossa kiinni. Haju!
100/5 maku. Kolme kautta viisi, koska salami ei maistu. Mä luulisin, että tää video tässä. Eli tykätkää, jos piditte kommenttia saa laittaa. Ja tilaa kanava, ei tässä muuta sommoliassa. Jer PvP. Totta kai.